Moikka ja lämpimästi tervetuloa uuden Muutoskollektiivin podijakson pariin. Mä olen edelleenkin Toni Kuoramäki Muutoskollektiivin ydintiimistä ja mukana on myös... No Lauri Teekelä, kans Muutoskollektiivin ydintiimistä. Yes. Jos tämä on ensimmäinen podijakso, jota kuuntelet ja mietit, että mikä ihmeen Muutoskollektiivi, niin me ollaan yhteisö, joka haluaa muuttaa niitä ympäristölle haitallisia yhteiskunnan normeja, joiden takia me ihmiset ylikuormitamme elinympäristöämme. Tavoitteenamme on rohkaista tarkastelemaan kriittisesti vallitsevia normeja, kannustaa toimintaan ja auttaa jokaista löytämään roolinsa kestävän elämän rakentamisessa sekä kasvattaa myös muutoskollektiivia yhteisönä. Tänään ollaan taas vierasjakson parissa. Vieraanamme on luontokirjailija sekä toimittaja, kuka on kirjoittanut muun muassa kirjat Monimuotoisuus, Heräämisiä sekä Uutukaisen kirjansa Kertomus maasta, ratkaisuja ilmastonmuutokseen ja luontokatoon. Hän on kirjoittanut luonnosta ja ympäristöstä ammatikseen yli 20 vuotta ja tehnyt luontokatoa ja monimuotoisuutta tunnetuksi monilla foorumeilla ja kiertänyt Suomea puhumassa planeetan kohtalon kysymyksistä. Lisäksi hän on käsikirjoittanut suositun näytelmän Starman. Lämpimästi tervetuloa podcastiimme Juha Kauppinen. Kiitos. Haluatko täydentää tätä aiempaa esittelyä jotenkin tai kertoa hieman tarkemmin itsestäsi? No ehkä mä voin kertoa sen, että mulla on perhe ja eri-ikäisiä lapsia ja ne ei ole pieniä kopioita musta, eikä isoja kopioita musta. Ne on jo täysikäisiä jotkut ja jotenkin, että mä ajattelen niin kuin perheen ja lasten kautta oppinut sen, että ihmiset voi olla tosi monella tavalla vaikka ympäristöasioista valveutuneita ja on muitakin tapoja kuin se, että käy niin kuin lentoretkellä lähtee kesäaamuisin 4 liikenteeseen ja näin. Ja joku voi pelata golfia ja syödä silloin tällöin liharuokaa ja silti olla huolissaan näistä asioista ja silti haluta muutosta maailmaan. Ja ovi täytyy pitää kaikille auki. Se on niin kuin mun sellaista, miten mä ajattelen kaikkea tätä, mitä mä teen, näitä tekstejä ja tätä puhetta yhteiskunnassa, niin mä haluan ajaa sellaista asiaa. Toki välillä sitten, koska ne omat arvot on siellä pohjalla, niin välillä ne läikkyy silleen, että ei mun lapsetkaan varmaan jaksa aina kuunnella mua. Kyllä mäkin välillä saarnaan, mutta yritän välttää sitä. Joo. Samastun tuohon ajatukseen vahvasti, että on monia tapoja jotenkin puhua vaikka luontoasioista ja vaikuttaa niiden puolesta. Ja se kaikki on tietysti ihan ok ja just hyvä. Tähän alkupuolelle kiinnostaisi kysyä tälle luontoihmiselle kysymys, että muistatko jonkinlaisen hetken, jolloin luonto on yllättynyt sinut täysin, joko hyvässä tai pahassa? Vaikka mieleen joku kokemus tai joku tällainen? No tietysti, kun mä oon ollut ehkä semmoista vähän yli 10-vuotiaasta asti luontoharrastaja ja luontokuvausta ja lintuja harrastanut, niin mun elämä on täynnä sellaisia hetkiä, milloin luonto yllättää. Ja tavallaan sitten kun mä oon biologi ja tosiaan lintuharrastaja, niin mä seuraan sitä semmoisella niin kuin tarkkuudella sitä luontoa tahtomattanikin, että vaikkapa tänään, kun mä hankkiuduin junalle Hämeenlinnassa tänne tullakseni, niin en mä niin kuin voi olla huomaamatta sitä, että tässä ollaan niin kuin kevään huippukohdassa. Että siinä oli silkkihuikku pari rannassa, kun mä menin siitä ohi ja pääskyset lentää siinä sillan alla, kun jossain Disneyn elokuvassa. Ja niin kuin kaikki, kun katsoo junasta ulos ikkunasta, niin miltä näyttää siellä, niin kaikki on ihan uskomattoman näköistä. Ja sitten tavallaan tietää sen, että kohta on se keskikesä, kun kaikki linnut on hiljaa ja kaikki poikaset on kasvatettu. Tai että ne on jossain siellä isoina lintuina siellä maastossa. Ja tavallaan se on mulle niin kuin, tämä on aina, ei ole hirveän suosittu mielipide, mutta keski-heinäkuu on mulle niin kuin vuoden tylsin hetki ylivoimaisesti. Okay, ja näin, mutta siis sitten ne sellaiset hetket jotenkin, milloin luonto yllättää semmoisella, että sitähän saa tietenkin välillä kokea uskomattoman hienoja hetkiä.
vaikkapa tulee mieleen nyt viime kesä, kun oli yksi semmoinen amerikkalainen luontokirjailija, joka on mun kaveri, se oli täällä Suomessa käymässä, oli tekemässä kirjaa huuhkajasta, semmoisesta huuhkajasta, joka New Yorkista eläintarhasta pakeni ja eli sitten jonkun aikaa siellä New Yorkin kattojen yllä ja puistossa. Ja siitä tuli valtavan suosittu ja seurattu hahmo. Flaco oli sen huuhkajan nimi, se kuoli sitten. Ja se huuhkajan laji, jota siis ei luontaisesti elä siellä. Ja sitten kun tämä David alkoi tehdä niin kuin kirjaa kiireellä siitä Flacosta ja se haluaa tehdä kirjan siitä huuhkajasta ja näin ja ihmisen ja luonnon suhteesta. Sitten se niin kuin yhtäkkiä tajusi, että teillähän on Suomessa huuhkajia, että mä voisin tulla Suomeen ja sitten se tuli tänne ja mä sitten järjestin joitakin niin kuin tuttujen kautta, että päästiin huuhkajan pesimäkalliolla käymään ja myös tässä Helsingissä City-huuhkajia etittiin ja näin, mutta siellä kalliolla ollaan sitten katellaan sitä maisemaa ja huuhkajien poikaset kerjää siinä ympäristössä ja emolinnut on pari kertaa lentänyt siinä ja sitten yhtäkkiä koirashuuhkaja lähtee lentää määrätietoisesti kohti sinne peltoa ja mä seuraan sitä kameralla siinä sitten ja otan jotain lentokuvia siitä ja sitten mä näen, että siellä pellossa on niin kuin ruskea hahmo, että okei, siellä on rusakko tai joku ja otan kuvia näin ja sitten se tekee semmoisen hyökkäyksen sitä hahmoa kohti ja sitten se tilanne on ohi. Ja me niin kuin selitetään mun luontokuvaa ja kaverin kanssa tälle Davidille, että mitä tässä tapahtui ja että siinä oli rusakko ja näin. Ja sitten mä katson sieltä kameran takakannesta, että hetkinen, se ruskea hahmo oli ilves. Että tämä huuhkaja siis ajoi ilvestä pois reviiriltään tässä justiin ja mä en ollut ennen nähnyt ilvestä luonnossa ja me vaan sanottiin sille Davidille, että tällaista täällä Suomessa on, että peruskamaa. Kunnan kokemus. Ja sitten siis ehkä toinen ääripää, mä nyt ala pitkästi kertoa, mutta siis joku kokemus vaikka Lapin erämaasta, missä on yrittänyt päästä sinne Tunturinummille retkelle kirjaa tehdessä. Taisi olla 2017 kesällä ja sitten siellä olikin lumien sulaminen niin kuin täydessä käynnissä kesäkuussa ja retki päättyi siihen, että vaan etsitään jokien ylityspaikkoja ja sillat on rikki ja todetaan, että tämä reissu oli tässä. Että tavallaan luonnolla on aika monet kasvot ja se on kiehtova ja hieno ja toisena hetkinä täysin tylsä ja toisena hetkinä säälimätön ja kaikkea ihmisen silmin. Kyllä. Jotenkin luonto on hyvin, no tietysti moninainen ja jotenkin itse on tykännyt sellaisesta ajatuksesta, mihin on ehkä törmännyt, että luonto jotenkin niin kuin, että se ei ole hyvä tai paha, vaan luonto niin kuin on. Jossa on nimenomaan johonkin tämän tyyppisiä ajatuksia. Joo. Mennään seuraavaksi vähän enemmän meidän tämänkertaisen jakson teemoihin. Aloitetaan kysymyksellä ja pohjustuksella sun eräästä kirjasta. Sä oot kirjoittanut heräämisestä luonnon arvoon. Mitä tapahtui omassa ajattelemisessasi, joka sai sut kiinnostumaan monimuotoisuudesta näin syvästi? Se on niin kuin pitkä prosessi, että jotenkin mä ehkä jaan sen sillain isossa kuvassa kahteen osaan, että on ollut se tosi pitkä jakso jostain semmoista vähän yli 10-vuotiaasta, varmaan pitkälti yli 40-vuotiaaksi, jolloin mä oon ollut luonnon ystävä, mä oon ollut biologi, luonnosta kirjoittava ihminen, mutta en ole kokenut itteni niin kuin luonnonsuojelijaksi. Mä oon usein sanonut julkisuudessakin, että mä en ole luonnonsuojelija. Ja sitten mä koen sen hetken, jolloin se tapahtui heräämisiä, kuinka minusta tuli luonnonsuojelija kirjaa kirjoittaessani, tehdessäni, jossa siis on nimestään huolimatta, siis se kertoo sekä mun omasta siitä polusta luonnonsuojelijaksi, että miksi se on vaikeaa ollut löytää tällainen identiteetti itsestään, yksi identiteetin osa, että mieltää itsensä luonnonsuojelijaksi. Mikä siinä sanassa ja siinä on niin triggeröivää ja miksi on ollut niin tärkeä kieltää olemasta sitä, mutta sitten siinä on siis samalla se on luonnonsuojelun historiikki siinä mielessä, että siinä on 80 haastateltavaa ja käydään läpi Suomenkin tärkeitä luonnonsuojelut niin kuin keissejä ja toisaalta sitten Euroopan ja maailmankin mittakaavassa enemmän sitä, että mitä se luonnon suojelemisen ajatus on, mutta tolleen mä sen jaan ja niin kuin, että mikä sen
mikä mut on saanut niin kuin kiinnostua luonnosta semmoisena 10-vuotiaana, miksi mä oon 4-15-vuotiaana sitten on perustanut Tiaisille ruokintapaikkaa metsään ja niin kuin tehnyt jotain kaikkia asioita, mitä varsinkaan silloin ei sen ikäiset ihmiset paljon tehnyt, niin en mä osaa siihen vastata lopullisesti. Se on joku sellainen niin kuin yksilöpsykologinen juttu, jonka ehkä voisi kiteyttää jotenkin yksinkertaistaan siihen, että luonto ei vaadi multa mitään. Siis kun mä oon metsässä ja mä en ole kenenkään ihmisen näkyvillä, niin mä koen sellaista täydellistä niin kuin, semmoista niin kuin rentoutumista, mitä ei voi ihmisten keskuudessa kokea. Koska se luonto ei niin kuin, ne tiaiset ei ja ne kuuset ja muut, ne ei niin kuin tuu mun luokse ja odota multa ja vaadi multa ja mulla ei ole mitään niin kuin roolia niiden silmissä, paitsi se, että ne on vähän varuillaan mun suhteen, niin ehkä ihan hyvästä syystä, koska mä oon ihminen ja näin, mutta sitten ja sitten tavallaan tämä käänne niin kuin siinä, että miksi mä oon sitten alkanut kokea itteni, niin kuin, että mä olen luonnonsuojelija identiteetiltäni kuitenkin, ja siinä ei ole mitään hävettävää, se on maailman normaalia ja jopa niin kuin järkevä asia. Niin se on jotenkin ollut sellainen, että sitten kun mä oon ollut tässä 2000-luvulla toimittaja ja ollut kaikenlaisissa niin kuin härdelleissä mukana sitten toimittajana, tutkivana toimittajana tehnyt juttuja, ja se on sellaista työtä, missä niin kuin se oma identiteetti tyypillisesti niin kuin sitä niin kuin ei halua sotkea mukaan, että mä oon niin kuin toimittaja. Se on journalismia, mitä mä oon tekemässä, ja mä palvelen sitä yhtä asiaa. Ja mulle se on tarkoittanut jotenkin semmoista etääntymistä vähän niin kuin niistä omista arvon maailmasta ja sitä, että sitä niin kuin, se ei ole niin, että mä olisin ajatellut, että mä en voi sanoa olevani luonnonsuojelija, vaan se on niin, että mä en niin kuin ala tutkailla tällaisia asioita ollenkaan, koska se ei niin kuin kuulu tähän asiaan. Mä teen tätä journalismia ja näin. Ja sitten, kun on alkanut näitä kirjoja tehdä enemmän, mä oon melkein 10 vuotta nyt tehnyt pääasiassa kirjoja, se on sitten kuitenkin sellaista hidastempoisempaa, enemmän sisäänpäin kääntyvää työtä tai semmoista yksinäistä puurtamista aika suurelta osia. Ja siinä tulee tarkasteltua sitten asioita paljon syvällisemmin ja alettua kirjoittaa niin kuin vaikka semmoisia kipupisteitä kohti, kuten sitä just, että miksi mä en ole voinut, niin kuin, miksi mulla on ollut tärkeää sanoa, että mä en ole luonnonsuojelija. Ja sitten alkaa löytää niin kuin lapsuudesta ja nuoruudesta ja siitä ammatilliselta uralta sellaisia pointteja, mitkä sitten huomaa, että ne on aika yhteiskunnallisia, vaikka ne on mulle niin kuin henkilökohtaisia. Ja että tavallaan se yhteiskunta puhuu yksilölle lähipiirin kautta. Ne lähipiirin ihmiset, ne lähimmät ihmiset, kenen kanssa on tekemisissä vaikka lapsena, niin ne on ne ihmiset, ja ne on niin kuin se yhteiskunta, joka puhuu mulle ja joka asettaa mulle niitä rajoja ja näin. Ja sitten mun tapauksessa tylsä vastaus tuohon kysymykseen on se, että sen on aiheuttanut se, tai että mulle tärkeää on ollut se kirjoittaminen ja siinä mielessä niin kuin itsensä sukeltaminen, että sitten on niin kuin löytänyt näitä tällaisia perimmäisiin kysymyksiin jotain vastauksia. Toi varmasti, tai voi vaan kuvitella, että tuo kirjoittaminen tietynlaista niin kuin jotenkin reflektointityötä tai jotenkin, että pystyy sukeltamaan itseensä sen kautta. Joo, itse olen kokenut, että toi on jännä ja tosi mielenkiintoinen toi, miten vaikka niin kuin luonnonsuojelu, miten se sanaa koetaan, tai varsinkin tälleen vaikka just niin kuin miehenä, että ajatellaan, että se olisi jotenkin niin kuin negatiivista, tai minkälaisia mieleyhtymiä siihen liittyy, että en tiedä. Tietysti se on niin kuin varmaan monisyinen kysymys, mitä pitäisi purkaa ihan yhden jakson verran. Mutta. No siis se on hämmentävän sukupuolittunut kysymys. Jos nyt hetken aikaa puhutaan sukupuolista sen niin kuin kahtiajaon kautta, niin se asia, se toiminto, että mä menen jonnekin valokuvaamaan tiaisia jonnekin metsään ja että mä ylipäänsä välitän luonnosta sellaisella tietynlaisella tavalla. No, vaikka ruokin lintuja tai pysähdyn kattoon, että mikä kasvi tuossa pientareella kasvaa
niin kyllä mä koen ja tunnen sen tosi vahvasti niissä tilanteissa. Mä tajuan koko ajan, että tämä mitä mä teen, niin tämä ei ole kauhean äijämäistä. Ja mä tavallaan niin kuin asetan itteni tässä melkeinpä jonkun niin kuin sellaisen vähemmistön asemaan. Mä en pysty kokemaan, mitä oikeasti on kuulua vähemmistöön, koska mä en kuulu mihinkään sellaiseen vähemmistöön. Mutta tavallaan siinä on olemassa sellaisia niin kuin, semmoisia, että niin kuin tavallaan mä niin kuin panen itseni alttiiksi. Mä niin kuin otan riskejä siinä ja mä niin kuin luovutan jotain pois. Esimerkiksi jos siinä on muita miehiä ympärillä. Mä niin kuin teen jotain tällaisia asioita, joiden jälkeen mä tiedän, että ne toiset ihmiset näkee mut eri lailla. Ne toiset miehet näkee mut eri lailla kuin sitä ennen. Ja että niin kuin, että mä niin kuin samanaikaisesti ymmärrän ihan täysin, miksi mä oon varovaisena poikana Hämeenlinnasta ja sitten myöhemmin aikuisena ja näin, niin miksi mä oon sanonut mielellään, että mä en ole luonnonsuojelija. Miksi mä oon niin kuin ollut sellaisella tavallaan semmoisella turvasaarekkeessa tälleen näin, että tässä on mulla tämä mun oma turvallinen tila, missä mua niin kuin kohtaan ei päästä hyökkäämään. Mutta mä haluan niin kuin ehkä sanoa siihen, että se psykologia menee 180 astetta toisinpäin sitten, kun alkaa oikeasti purkaa sitä, kuka on itse. Esimerkiksi niin kuin, mulla on vaikka tuttuja ja sukulaisia, joista mä ajattelin, että ne tulee niin kuin käytännössä hylkää, mutta kun mä kerron julkisesti, että mä oon luonnonsuojelija. Käytän nimenomaan tätä häiritsevää luonnonsuojelija-sanaa, mitä mä halusin käyttää tarkoituksella, koska mä halusin ajaa päin niitä arvoja ja koko sitä systeemiä, sitä niin kuin luutunutta rakennelmaa päin, missä ja sisällä ei voi sanoa, että mä oon luonnonsuojelija, vaan sille pitäisi keksiä joku uusi sana, mikä on asia, mihin mä törmään koko ajan. Eikö sä voisi nimittää tätä jollain muulla nimellä? En. Mä haluan käyttää sitä nimeä, jolla on se koko painolasti, koska se painolasti, mikä on siinä, niin se pitää saada räjäytettyä. Niin nämä ihmiset, kenestä mä ajattelin, että ne hylkää mut, niin ei ne hylännytkään mua, vaan niiden suhtautuminen on ihan eri kuin mitä mä kuvittelin. Se menee sillä tavalla, että ne se, että mä niin kuin tunnustaudun luonnonsuojelijaksi, ja mä oon ollut aikaisemmin niiden silmissä ihan järkevä ja mukava ihminen, niin se ei mene niin, että ne alkaisi ajatella, että toi ei ollutkaan järkevä ja mukava ihminen, vaan se menee niin, että koska toi on mun mielestä järkevä ja mukava ihminen, niin tässä luonnonsuojelussa täytyy olla jotain järkeä. Siis, että mä haluaisin niinku rohkaista ihmisiä siihen, että noi kaikki tollaset niin kuin luutuneet mallit siitä, mitä miehen pitää olla, ne on ihan perseestä. Niille ei tee yhtään mitään. Siis, ja suurin osa ihmisistä, niin kuin, okei, siinä voi tulla jotain sellaista naureskelua, että he, otatko sä kasvishampurilaisia? Ja sitten mä sanoin, että no mä itse asiassa otan kasvishampurilaisia. Se nyt on niin kuin, että jos se on sulle liikaa, niin eti siitä uutta seuraa ja niin kuin, sit paljastuu, että ei se ole kenellekään liikaa. Ei niin kuin, semmoisia ihmisiä, jotka suhtautuisivat tollaisiin asioihin niin kuin jotenkin semmoisella pahimmalla tavalla, mitä mä olin pelännyt ja kuvitellut, niin ei semmoisia suunnilleen ole edes olemassa. Ja että me vaikutetaan meidän niin kuin lähipiiriin tosi voimakkaasti siihen, että niin kuin, se on mahdollisuus vaikuttaa toisiin ihmisiin, auttaa niitäkin löytämään. Niin kuin vaikkapa siis tämä koko siirtyminen kestävämpään maailmaan. Sehän on asia, josta ihan tutkimusten mukaan ylivoimainen valtaosa ihmistä on sitä mieltä, että se pitää tapahtua ja tehdä, mutta ihmisillä on työkaluja sitä kohtaa, ja sitten me ollaan näiden ahtaiden identiteettien sisällä, ja tavallaan se on semmoinen keitos, josta niin kuin pitää vaan yrittää päästä eteenpäin. Just näin, just näin. Mä muistan jonkun tutkimuksen, minkä mä oon joskus lukenut, että miehet ei kierrätä niin paljon kuin naiset, ja se johtuu siitä, että ne pelkää, että niiden mieskaverit just reagoi siihen. Mutta se vaatii aika paljon rohkeutta. Kyllä. Että mä pystyn täysin samaistumaan siihen 14-vuotiaaseen, joka pelkää sitä niin kuin ulkopuolesta. Ja tässä siis tämä kierrätysesimerkki, niin se on just tosi hyvä, että se niin kuin, meidän täytyy hyväksyä, että tämä on se kehys, minkä sisällä mieheksi itsensä kokevat ihmiset toimii. Ne on ne tunteet. Ne on ne oikeat tunteet, vaikka ne on täysin naurettavia välillä, niin ne on niitä tunteita. Ja että niin kuin tavallaan, jos niitä kohtaan ei uskalleta päin ei uskalleta ajaa, eikä niitä uskalleta sillä hyvän tahtoisesti haastaa, ja myös jos ei niitä uskalleta käsitellä huumorilla,
mikä on tosi tärkeää käsitellä niitä huumorilla niin kuin sillain, että onhan tämä nyt oikeasti aika naurettavaa. Niin kuin... Mutta onhan kierrättäminen neitimäistä. No niin, niinpä. Puhumattakaan siis, mä kuulin just pari päivää sitten, että yksi kaveri sanoi, että se oli hoitamassa koiraa, 60 mies. Niin se sanoi, että kun se lähti koiraa ulkoiluttaa, niin se pelkäsi, että jotkut sen kaverit näkee sen. Ja niin kuin mä ajattelin, että miten oikeasti niin kuin älyttömiä asioita voi tähän niin kuin miehen malliin sisältöä, että mä en voi ulkoiluttaa koiraa. No tästä samasta syystähän miehet ei mene julkisiin kulkuvälineisiin tai niin kuin busseihin ja juniin. No se on muuttumassa se asia näin, mutta niin kuin, siellä on tollaisia... Mähän olen kotoisin sellaisesta pienestä maaseutukunnasta, mutta siellä oli joskus sellainen isäntä, joka se häpesi sitä, että se oli vaimonsa kanssa lastenvaunukävelyllä, niin sitten jos tuli joku tuttu vastaan, niin piti vaihtaa toiselle puolelle tietä ja esittää, niin kuin, että se on tekemässä jotain ihan muuta. Joo. Koska lastenvaunujen kävelyminen on noloa. Ihan huikeata, mutta joo, tällaisia nauja niin kuin ehdottomasti luonnonsuojelijuus ja tämmöinen niin kuin, niiden kestävien asioiden puolesta niin kuin käden pystyyn nostaminen monissa yhteisöissä edelleen on ehdottomasti feminiiniteko. Semmoinen niin kuin, semmoiseksi koettu ja mielletty teko. Ja sitten taas toisaalta voi sanoa rohkaisuna myös miehille, että voin sanoa, että naisoletettujen niin kuin reaktio siihen, että jotkut miehet on tällaisia, niin se on kyllä todella positiivinen. Että ainakin niin kuin keskimäärin, mitä mä koen ja mitä tulee vastaan, että rohkaisen siihen. Totta kai siinäkin on sitten monenlaisia suhtautumistapoja ja varmaan mä oon esimerkiksi jonkun monen mielestä liian neitimäinen ja näin, koska mä oon tällainen luonnonsuojelija, mutta sellaista se vaan elämä on, että jos me halutaan mennä tämä meidän elämä läpi semmoisessa putkessa, missä me ei niin kuin oikeasti olla kiinnostuneita siitä, ketä me ollaan sisimmältään, niin se on tosi surullista. Ja jossain kohtaa se vaan kannattaa tehdä, koska siitä tulee niin paljon parempi olo. Kyllä. Se on tosi tärkeää jotenkin olla sitä, mitä on, ja tehdä niitä asioita, mitkä on kuitenkin myös itselle tärkeitä. Ja mitä ainakin ajattelen, että se myös vaikuttaa sitten positiivisesti ympäristöön. Mennään yksilöasioista ja sukupuolinormeista vähän isompaan kuvaan. Mitä sä ajattelet, miten ympäristökriisit tulisi ratkaista? Miten sä näet tämän yksilön tekojen ja toisaalta järjestelmätason ratkaisujen suhteen ja vastuun jakautumisen? Joo, tostahan puhutaan nykyään paljon ja hyvä niin. Ja niin kun se harmillinen homma siinä on se, mikä liittyy kaikkiin mutkikkaisiin yhteiskunnallisiin asioihin, että ei siinä ole olemassa mitään yhtä oikeaa vastausta, että se valta on koko ajan kaikkialla meidän ympärillä. Sitä valtaa voi käyttää kuka tahansa. Sitä on joillain enemmän, joillain vähemmän, ja sen lisäksi sitä on tässä meidän ympärillä. Se niin kuin täytyy pystyä valjastamaan, tai niin kuin, että joku sen käyttää, joku sitä valtaa käyttää, joten miksi yhtä hyvin sen voi olla minä tai joku sellainen ihminen, joka ajattelee luonnosta positiivisesti. Mulla tulee mieleen sellainen, kun mä olin yhdessä tilaisuudessa 5-6 vuotta sitten, missä oli Tarja Halonen mukana, ja sitten kysyin Tarja Haloselta, että onko poliitikoilla vielä valtaa vai onko ne kokonaan menettänyt sen jonnekin muualle. Ja Tarja Halonen sitten kurtisti kulmia ja sanoi, että toi koko kysymys on väärä. Että ei se valta ole ikinä ollutkaan niillä poliitikoilla. Ja sitten mä olin, että jaha, okei, mitäs tämä nyt tarkoittaa. Ja sitten jotenkin se pointti oli siinä, että poliitikot on niitä ihmisiä, jotka on neuroottisen kiinnostuneita siitä, mitä ihmiset ajattelee. Koska se on se tapa, millä ne ihmiset, tai millä poliitikot pysyy vallassa. Että ne tietää, missä mennään, mitä siellä public domainissa on, mitä ihmiset kokee ja ajattelee. Ja sen takia se valta on oikeasti tosiaan paljon mutkikkaampia ja se on koko ajan yksilöillä ihan yhtä lailla. Ja sitten toinen asia, mikä on tuossa mun mielestä tosi tärkeä ennen kuin mennään niihin rakenteellisiin asioihin, että yksilöt vaikuttaa uskomattoman paljon lähipiiriinsä. Ja se vaikutus säteilee laajalle.
niin kuin vähän äsken jo tuossa sitä sivuttiin, että ne vaikutukset voi olla tosi isoja. Ja tavallaan sitä ei missään tapauksessa pidä väheksyä sitä yksilöiden tekojen tärkeyttä. Mutta samanaikaisesti se ei riitä ratkaisuna ja yhteiskunnan täytyy kestää mukana yksilöitä, jotka ei suostu muuttuun itse. Siitä huolimatta pitää saada niin kuin sitä muutosta aikaiseksi. Koska monet asiat yhteiskunnassa on niin kuin muuttunut sillä että se on tutkimustenkin mukaan se on sellainen pieni prosenttiosuus ihmisistä, jotka ensin on tätä mieltä, että niin kuin vaikka tämä apartheid on huono järjestelmä tai tämä diktatuuri on huono homma. Ja siitä lähtee se muutos, joka sitten lopulta saa niin kuin kaikki ihmiset mukaansa ja näin se lähtee pienistä joukoista. Mutta sitten jos miettii tätä kestävyysasiaa ja miettii tätä ekologista kriisiä, minkä keskellä me ollaan, minkä ilmenemismuotoja on nyt vaikka tämä niin kuin nopea lämpeneminen, mikä ei ole hyvä asia ihmiskunnan kannalta ja miettii luontokatoa ja näitä asioita, niin niiden juurisyyt on niin syvällä, että tavallaan siihen tarvitaan väistämättä rakenteellisia muutoksia, koska ne syyt on siinä, että se on niin kuin vaikea asia. Se on vaikea asia muuttaa ehkä. Niin kuin, mä en halua sanoa, että tarvitaan joka tapauksessa rakenteellisia muutoksia. Siis mun mielestä tarvitaan niitä, mutta mä en haluaisi niin kuin väheksyä sitä, että joskus myös markkinat ohjaa hyviä asioita tapahtuun. Mutta tavallaan sitä sääntelypuolta tarvitaan myös siinä. Ja niin kuin näitä molempia mun mielestä tarvitaan. Et esimerkiksi jos ajattelee tätä, että vaikka monimuotoisuuden hupenemista, luonnon monimuotoisuuden hupenemisesta monien tutkimusten mukaan, niin se on niin kuin häkellyttävän suuri osuus, mikä siitä selittyy yksinomaan sillä, että ihminen ottaa luonnosta luonnonvaroja. Me käytetään luontoa, me raivotaan luonnon ekosysteemejä ja perustetaan peltoja tilalle ja perustetaan talousmetsiä tilalle ja niin kuin raivotaan meriruohoniittyjä, rannikkoekosysteemejä satamien tilalta ja näin. Niin kuin tavallaan toi on sitä koko juttua se, että miten me käytetään maankäyttö, siis miten me käytetään maata ja miten me käytetään luonnonvaroja. Nämä asiat niin kuin ajaa sitä ja tavallaan siellä on sellaisia niin kuin epäkohtia siinä, että tavallaan joku toiminta voi olla esimerkiksi niin kuin joku elinkeinotoiminta, ajatellaan jotain yritystoimintaa, se voi niin kuin, se voi olla siinä voi olla niin kuin yhtenä juonteena mukana se, että me ajetaan tätä kestävyysmurrosta yhteiskunnassa, mutta samanaikaisesti siitä puuttuu vaikka siitä elinkeinotoiminnasta puuttuu vaikka raaka-aineiden tarkka käyttäminen. Niin kuin, sitä ei ollenkaan ole mukana siinä. Me niin kuin valmistetaan hirveästi jotain juttuja, jotta me saadaan ihmiset tuottaa vähemmän päästöjä. Niin kuin välittämättä siitä, että kun me kaivetaan niin kuin näitä mineraaleja, me tarvitaan näitä luonnonvaroja hirveät määrät tähän, niin tämäkin on niin kuin itsessään ongelma ja tätäkin pitäisi niin kuin ratkaista. Ja näin, mutta siis lyhyesti sanottuna mun mielestä ne ratkaisut, mitä tarvitaan, ne on niin kuin isoja yhteiskunnallisia ratkaisuja, tarvitaan isoja poliittista rohkeutta, tarvitaan niin kuin kenties jopa instansseja, jotka on siinä poliittisen päätöksenteon ympärillä, jossa niin kuin, joiden ansiosta poliitikkojen ei tarvitse tehdä, yksittäisten poliitikkojen ei tarvitse tehdä niitä poliittiseen itsemurhaan johtavia ratkaisuja ja näin, mutta samanaikaisesti yksilön merkitys siinä kuviossa on paljon isompi kuin mitä yleisesti ottaen ajatellaan. Ja sitten niin kuin vielä haluaisin sanoa, että siinä pitäisi silti välttää sitä, että kytätään yksilöitä, että tekeekö yksilöt kaiken täydellisesti. Siis tämä on mun mielestä rakennettu nykyiseen tällaiseen niin kuin kestävyyskeskusteluun, että niin kuin, jos mä en ole täydellinen, niin sitten niin kuin, mulla ei ole oikeutta osallistua tähän yhteiskunnalliseen keskusteluun vaikkapa. Tai siis mä nyt voisin kertoa esimerkkejä, mä en mene niihin tässä, mutta minkälaisista, niin kuin tavallaan, että mitä mä itse, kun mä en ole täydellinen, mä en ole täydellinen luonnonsuojelija kaikilta niin kuin elämäntavoilta, niin
se aiheuttaa välillä semmoisia niin kuin hassuja tilanteita, koska me ehkä eletään semmoisessa maailmassa vähän niin kuin, että täytyy olla Pentti Linkola voidakseen sanoa olevansa luonnonsuojelija ja voidakseen, niin kuin ikään kuin, jotta mulla olisi edes oikeus ottaa kantaa näihin asioihin, niin mun täytyy olla Pentti Linkolan kaltainen niin kuin puritaani tässä asiassa. Ja jos noin ajatellaan, niin sitten nämä asiat ei muutu ikinä. Näinpä. Tässä uudessa kirjassasi Kertomus maasta, ratkaisuja ilmastonmuutokseen ja luontokatoa kirjoitat siitä, kuinka nämä ekologisen kriisin ilmenemismuodot pitäisi ratkaista samaan aikaan. Miksi näin on? Miksi ilmastonmuutoksen rinnalla pitäisi puhua myös luonnon monimuotoisuudesta? Ja miten nämä kaksi kriisiä liittyy toisiinsa? Joo, no lyhyt vastaus on se, että luontokato etenee niin nopeasti, että jos me yritetään ratkaista ilmastonmuutos jollain vaikka teknologisilla ratkaisuilla, jotka sinänsä on tärkeitä, niin kuin pelkästään, ja ikään kuin ajatellaan niin, että eka ratkaistaan tämä ilmastokriisi, niin on myöhäistä ratkaista sitä luontokatoa sen jälkeen. Se aikakuvio on siinä sellainen. Ja sitten se toinen vastaus on se, että nämä kaksi kriisiä liittyy toisiinsa niin elimellisesti. Otetaan esimerkiksi vaikka se, että ihan tuore tutkimus viime vuodelta, josta tuossa kirjan luvussa 12 kerron on siis se tutkimustulos on sellainen, että siinä on katsottu, että miten tämän koko maapallon ekosysteemien monimuotoisuuden, niin kuin sen monilajisuuden ja sen, miten se vaikuttaa hiilen sitoutumiseen niihin ekosysteemeihin ja niin kuin sitä kautta, miten suuri osa siitä hiilestä hiilidioksidina on ilmakehässä. Et koska tämä hiili kiertää täällä, me kaivataan fossiilista hiiltä maakuoresta, se pitäisi saada lopetettua, fossiilista polttoaineesta pitäisi päästä eroon ja näin. Mutta sen lisäksi sitä hiiltä on jo täällä joka tapauksessa ja ilmakehässä ja sitä on tässä elollisessa luonnossa ja näin. Ja mitä vähemmän sitä on siinä elollisessa luonnossa, sitä enemmän sitä on ilmakehässä hiilidioksidina, koska se hiilidioksidi käytännössä poistuu sieltä niin, että kasvit ottaa sitä yhteyttämällä sisälleensä. Jotenka mitä enemmän meillä on kasvipeitettä maapallolla, sitä enemmän ne kasvit ottaa sitä hiiltä ilmakehästä yhteyttämällä ja varastoi sitä niihin ekosysteemeihin, vaikkapa puun varsina ja niin kuin maaperään ja näin. Se varastoituu niihin ekosysteemeihin tai vaikka suohon turpeena ja näin. Se, että kuinka paljon ne ekosysteemit varastoi sitä hiiltä, riippuu tosi paljon siitä, kuinka monimuotoisia ne ekosysteemit on. Eli lajit täydentää toisiansa niissä ekosysteemissä. Lajit, niin kun, jos on niitty, jossa on 20 kasvilajia kasvaa, ja samankokoinen niitty, jossa kasvaa yhtä tai kahta kasvilajia, niin se monimuotoisempi niitty sitoo enemmän hiiltä, varastoi enemmän hiiltä yksinkertaisesti. Tämä sama pätee myös metsiin. Eli jos metsissä on erilajisia puita, ne metsät sitoo tehokkaammin hiiltä ja varastoi sitä enemmän maaperään. Ja niin kuin tämä tutkimus, minkä mainitsin, niin siinä oli niin kuin havaittu sellainen asia, että jos tämä monimuotoisuuden leikkaaminen maapallolla jatkuu tätä vauhtia, niin sen vaikutukset, se tulee jättää niin paljon sitä hiiltä sinne ilmakehään, että sen vaikutukset on niin kuin samat kuin koko ihmisten niin kuin maankäytöllä, eli siis valtavat, tai sillä, että vaikka lämpeneminen saa tundrasta vapautumaan metaania, joka on myös hiiltä sisältävä yhdiste, niin sitä vapautuu ilmakehään. Eli niin kuin se, että me leikataan tämän maapallon ekosysteemeistä monimuotoisuutta, on itse asiassa iso ilmastonmuutosta kiihdyttävä niin kuin teko. Ja et sitä kautta, ja on totta kai monia muitakin asioita, että tuo kirja on, se on 450-sivuinen, niin siinä on paljon näitä asioita, enkä mä ala käydä läpi, mutta tavallaan se pointti on siinä, että niitä ei voi ratkaista erikseen. Ne on pakko ratkaista samaan aikaan. Ja kun me ratkaistaan niitä samaan aikaan, me niin kuin vahvistetaan sitä, niin kuin vahvistaa toisiaan. Se on niin kuin enemmän kuin 1+1. Niitä on järkevää ratkaista samaan aikaan. Kokonaisvaltaisesti. Niin, kokonaisvaltaisesti. Käytännössä vahvistaa ekosysteemejä, suojella ekosysteemejä, ennallistaa ekosysteemejä, antaa lisää tilaa luonnolle, antaa sen luonnolla mahdollisimman monimuotoista siellä, missä sitä on.
Nämä kaikki asiat on se käytännössä se ratkaisu monimuotoisuuden hupenemiseen. Ja nämä on suuri osa sitä ratkaisua silloin, kun puhutaan siitä, että mitä tälle ilmastokriisille pitäisi nyt lähemmän 10-20 vuoden aikana tehdä. Ne ei ole lopullinen ratkaisu ilmastokriisiin. Siihen tarvitaan myös fossiilisten polttoaineiden niin kuin merkittävä alasajo nopeasti. Mutta se fossiilisten polttoaineiden alasajo yksinään ei riitä, koska ilmakehässä on niin paljon ylimääräistä hiilidioksidia, mitä me ollaan päästetty sinne näinä menneenä vuosisatoina. Siitä pitää saada nopeasti pois sieltä ja tekniset ratkaisut ei ole vielä sillä tasolla, että se riittäisi. Näinpä. Haluatko sä kertoa vielä, että miksi tundrasta rupeisi vapautua metaania? No, joo, siis lyhyesti sanottuna tundrassa on maaperässä hiiltä siellä, ja sitten on metaaniklatraatit ja muut nämä, joita voi ehkä googlettaa lisää, jos haluaa, mutta siis lyhyesti sanottuna, kun ilmasto lämpenee, ja se lämpenee täällä arktisilla alueilla nopeammin kuin muualla, suurimmalla osalla muualla maapalloa, se sulattaa sitä ikiroutaa, ja sieltä vapautuu metaania ilmakehään. Toi koko systeemi, että miten paljon se tulee vaikuttamaan. Nämä kaikki näihin liittyy epävarmuuksia, koska koko ajan tulee uutta tutkimustietoa lisää siitä, mutta noin niin kuin pähkinänkuoressa. Tämä on niin kuin sellainen asia, jota on vuosia katsottu, että toi on huolestuttava signaali. Ja tavallaan se tutkimus, mistä mä äsken kerroin, niin se yksinkertaistetusti, niin tavallaan ne tutkijat haluaa nostaa esille, että tämä monimuotoisuuden leikkaaminen maapallon ekosysteemeistä, niiden yksipuolistaminen, muuttaminen pelloiksi, talousmetsiksi, tekeminen, niin kuin tämä ekosysteemin yksipuolistaminen, että se voi olla niin kuin yhtä suuri ongelma kuin se tundran tulevat metaanipäästöt. Siellä on valtavat suot, jotka alkaa sulaa ja sitten käymään. Ja kyllä, tulee. Ja niin kuin tavallaan, että niin kuin tämä niin kuin monimuotoisuuden heikentäminen maapallon ekosysteemeissä potentiaalisesti jättää ihan yhtä paljon hiiltä ilmakehään kuin se metaanin vapautuminen. Se vaan niin kuin tarkoittaa sitä, että niin kuin planetaarisessa mitassa tämä monimuotoisuuden leikkaaminen ekosysteemeistä on myös ilmastolle ja näille hiilitaseille ihan valtavan mittakaavan ongelma. Aivan. Mites sitten Suomessa? Aika usein törmää sellaisia ajatuksia, että täällä on ollut 60-70-luvulla oli ympäristöongelmia, että silloin päästettiin kaikki dioksiinit ja lipeät suoraan järveen ja niin kuin silakolla ei ollut silmiä Porin edustalla, kun oli niin paljon saasteet meressä. Mutta sitten mehän on korjattu ne ongelmat, että nykyään meillä on niin kuin maailman puhtainta yritystoimintaa ja niin kuin ei sellaisia mittavia ympäristöongelmia enää ole. Niin onko tämä totta vai niin kuin, mikä meidän ympäristön tila on tällä hetkellä? No siis se, mitä sanotaan niin kuin jo aikaisemminkin 50-luvultakin ja jopa 30-luvulta on ensimmäiset vaikka kamppailut Suomessa, että sehän lähti liikkeelle vesistä. Vesien puhtaudesta, järvivesien puhtaudesta ja siihen havahduttiin ensimmäisenä ja sitä haluttiin parantaa ja se on niin kuin ymmärrettävää, se on niin ilmeistä ihmisille, että järvivedet on surkeassa kunnossa ja tehtaat saastuttaa niitä ja sitä saatiin parannettua sitä asiaa, se on niin kuin suuri menestystarina. Sen lisäksi on nämä myrkkyasiat, mihin sitten havahduttiin 60-luvulla, Rachel Carsonin Äänetön keväti Suomessa, mainittu Pentti Linkola, joka keräsi muuttohaukkojen pesimätietoja isolta alueelta ja havaittiin tämä muuttohaukkojen väheneminen, joka liittyi sitten DDT, PCB, tämän tapaisiin myrkkyihin, merikotkalla sama juttu ja kalasääskellä jossain muissa maissa. Näissä on sitten tehty säädöksiä, säännelty ja parannettu asiaa. Otsoniaukko on saatu kurottua umpeen luopumalla tiettyjen kemikaalien käytöstä tietyllä tavalla. Ja niin kuin tämä koko juttu, niin tämä on kaikki suurta menestystarinaa. Tämä on just osoitus siitä, minkä takia vaikka luonnonsuojelu ja ympäristönsuojelu on niin tärkeää, että nostetaan näitä asioita esille. Mutta sitten se, mitä sen jälkeen on tapahtunut ja koko ajan tässä rinnalla, on se, että tavallaan se niin kuin on kyse niin kuin äärimmäisen yksinkertaisista asioista. On kyse siitä, että paljonko ihminen vie tämän planeetan pinta-alasta ja mitä seurauksia sillä on. Kun me niin kun käytetään niin suurta osaa tämän planeetan pinta-alasta intensiivisesti ja kun meidän niin kun,
niin kuin vaikutus leviää koko ajan uusille neitseellisille alueille. Ilmiö, joka tapahtuu tropiikissa metsäkatona, ilmiö, joka tapahtuu meillä siinä, että hakataan vanhoja metsiä tai pyritään murtamaan kaksinkertaisesti suojelun suon se suoja ja niin kuin perustaan sinne kaivos, joka mahdollisesti tuhoaa sen 10 000 vuotta vanhan valtavan kokoisen suon, joka on sekä lajien että hiilen tärkeä tyyssiä, niin kuin kaikki tällaiset vanhat suot. Niin tavallaan tässä ollaan tultu, niin kuin, kun se tieto on karttunut, tässä ollaan tultu niin kuin sellaiseen tilanteeseen, missä ymmärretään paljon aikaisempaa paremmin nämä lainalaisuudet, mitä tähän ihmisen eloon täällä maapalloon liittyy. Ja tavallaan ollaan ainakin tämänhetkisen ymmärryksen mukaan mun mielestä sellaisten niin kuin juurisyiden äärellä. Sen takia vaikka EU, sen takia kansainväliset luontosopimukset, jossa on mukana yli 100 valtiota, puhuu siitä, että luonnolle pitää jättää 30% pinta-alasta, tavalla tai toisella, siitä 10% tiukasti suojeltua. Tämä on käytännössä niin kuin se, mikä on luontopolitiikan se iso kuva tällä hetkellä. Tähän pyritään. Ja se tulee täysin tieteellisestä tutkimuksesta. Se on, niin kuin äsken selitin, miten nämä kriisit kytkeytyy toisiinsa. Se on se, miten luontokatoa saadaan hillittyä, ja se on käytännössä samalla iso ratkaisu vähintään ostaa aikaa tässä ilmastonmuutosasiassa, eli niin kuin päästä hiilineutraaleihin yhteiskuntiin. Että tavallaan se, niin kuin, se on niin kuin, siinä on kyse tieteen edistymisestä, tieteen etenemisestä, tieteen myös itseään korjaavasta prosessista siitä, että me saadaan koko ajan on saatu viimeiset vuosikymmenet koko ajan lisää tietoa, ymmärrystä paremmin siitä, että mistä tässä kaikessa on kyse. Jos ajattelee vaikka sun äskeistä kysymystä, niin tavallaan se, että mikä merkitys vaikka monimuotoisuudella on ekosysteemeille, niin 90-luvulle asti ajateltiin, että monimuotoisuus on ikään kuin luonnon eräänlainen sivutuote. Että koska on olemassa evoluutio ja koska on olemassa planeetta, jolla evoluutio jyllää, niin täällä on monimuotoista luontoa. Ja se on niin kuin tavallaan vaan joku juttu, että on ihan kiva, että meillä on olemassa leijonia ja zeebroja. Mutta sitten niin kuin vasta 90-luvulta asti on niin kuin havaittu ja todettu se, että sillä monimuotoisuudella on niin kuin sinällään iso vaikutus siihen, kuinka ne ekosysteemit toimii. Että ekosysteemit itse asiassa toimii tehokkaammin, ne vaikka varastoi tehokkaammin hiiltä, kun ne on monimuotoisia ja näin. Että sillä niin kuin, niitä ongelmia, kun tutkitaan lisää asioita, niitä ongelmia ilmenee lisää ja sitten niitä yritetään aina uusilla niin kuin, menetelmillä korjata. Mites suomalaisten luontosuhde? Miten sä näet? Onko meillä erityinen luontosuhde vai onko se niin kuin... Meillä on tietty rajan asti erityinen luontosuhde. Me halutaan mennä mökeille kesällä ja me tykätään kävellä hiljaisissa, rauhallisissa paikoissa kavereiden tai perheen tai koiran tai kanssa tai yksin. Ja niin kuin tuollaisessa mielessä mä näen sen, että meillä on olemassa sellainen, niin kuin, että me ollaan siinä mielessä luontokansaa. Ja meillä on niin kuin aika lähellä joku tollainen, lähempänä kuin varmaan monissa muissa paikoissa sellainen vaihe. Mutta sitten tavallaan meille tulee siihen niinku sellaisia ristivirtauksia, että me ollaan toisaalta myös insinöörikansaa. Me ollaan erittäin hanakasti ja innokkaasti padottu meidän joet ja ojitettu meidän suot ja hakattu meidän kaikki luonnonmetsät lähestulkoon. Nämä on vaan niin kuin faktoja, näin se on mennyt, se meidän oleskelu täällä Suomi-nimisessä paikassa. Ja tavallaan niin kuin, kun nämä kaksi asiaa on törmäyskurssilla, niin aina tulee puheeksi, että mikä on suurinta realismia. Mikä on se realismi, mitä meidän pitäisi niin kuin noudattaa tässä. Että okei, luonto on tärkeä ja kiva, mutta pakkohan meillä on olla elinkeinoja. Ja tavallaan niin kuin, siinä tullaan semmoiseen, mitä mä en tunne toki muita yhteiskuntia maailmassa yhtä hyvin kuin Suomea, mutta mitä mä pidän jotenkin suomalaisena semmoisena niin kuin piirteenä, että sitten kuitenkin niin kuin tavallaan tullaan semmoiseen hiljaiseen konsensuksen tilaan, jossa vaan jatketaan sitä luonnon tuhoamista, eikä havahduta huomaan sitä, että vaikka meidän nämä mainitut asiat, mitä mä kerroin, miten me ollaan niin kuin käytetty luontoa intensiivisesti menneenä vuosikymmenenä, niin
nämä on just osa sitä isoa globaalia kehitystä, luontokatoa ja ilmastonmuutoksen, tätä isoa muutosta, mikä tässä on meneillään. Ja että jos me ei hoideta sitä täällä, niin emme voida olettaa, että mitkään muutkaan maat hoitaa sitä. Suomen luonto ja sen tuhoaminen ja heikentäminen ei ole vähäpätöinen asia. Euroopan luonnon hävittäminen, metsien hävittäminen ei ole vähäpätöinen asia. Se on niin kuin, nämä on kaikki asioita, jotka niin kuin tässä kansallisvaltioiden maailmassa niin kuin on hoidettava näiden valtioiden rajojen sisällä ja maanosien niin kuin sopimuksin ja näin. Ja näin, mutta mikä se meidän luontosuhde niin kuin on? Mä sanoisin silti, että mä ehkä ottaisin tuosta enemmän kuin luontosuhteen, mä ottaisin kiinni niin kuin sellaista yleistä sivistyksen tasosta. Että mä ajattelen silleen, että meillä on tosi paljon ihmisiä, että niillä ei välttämättä ole edes itsellään kovin vankkaa luontosuhdetta sellaista, että ne kävisi tekemässä näitä ja näitä asioita luonnossa, mutta ne tajuaa sen, että nämä kestävyysasiat, tämä ilmasto ja tämä luontohomma, nämä on oikeasti tärkeitä, nämä pitää jotenkin hoitaa. Niin kuin se tiedostetaan ja sisäistetään ja on vaan niin kuin vaikea tavallaan löytää itsestään se vaihde, että mä olen se, joka tekee tämän ratkaisun. Se, että mulla on valtaa tässä yrityksessä, niin minä oikeasti asetun tälle puolelle ja mä puhun tähän mukaan muita ihmisiä. Onneksi tällaisia ihmisiä on nykyään paljon enemmän kuin aikaisemmin, mutta ei vielä läheskään tarpeeksi. Se voi olla myös hyvää bisnestä. Niin, mietinkin, että onko ihmisille jotenkin vaikea hahmottaa ympäristökriisejä. Vaikka siis tietoahan on paljon, mutta silti niin kuin se tuntuu jotenkin, että se jää vähän sellaiseksi, että onko tässä nyt joku... No, on todellakin. Ja tutkimustietoa on tarpeeksi, mutta ei sitä ole läheskään riittävän hyvin ihmisille ylipäänsä niin kuin, puettu sanoiksi. Se on yksi asia, mitä mä sanon tuossa kirjassa ihan loppupuolella, mistä nyt on jo tullut kiinnostuneita palautteita, että mä oon oikeasti sitä mieltä, että se sanonta, niin kuin, että ihmisillä jotenkin olisi tietoa tarpeeksi, se ei pidä paikkaansa. Ihmisille ei ole sanottu oikeita asioita. Esimerkiksi mä oon ihan varma, että jos ihmiset, koska totta kai jos mä omistan tälle koko elämäni, niin mä ajattelen, että mä sanon niitä oikeita asioita ainakin omasta mielestäni. Että jos ihmiset lukis ton mun kirjan tai kuuntelis, mä uskon, että tosi monet ihmiset vois löytää siitä tietoja, joita ne ei ole tiennyt aikaisemmin, jolla voisi olla vaikutusta siihen, kuinka ne toimii. Ja se niin kuin, ehkä etenkin niin kuin näiden kriisien vakavuus, ihan yksinkertaisesti niiden kriisien vakavuus, se, että mitä se ilmastonmuutos ja luontokato tarkoittaa, miksi se on huono asia, niin kyllä mä ajattelen niin, että ihmiset ihan oikeasti monet ei vieläkään niin kuin ymmärrä sitä. Tai sitten siihen liittyy sellainen ajatus, että minä elän tämän maailman sisällä omine unelminen ja omine tekoinen ja mä en välitä tästä, koska eihän yksittäisen ihmisen teoilla voi olla mitään merkitystä. Mä elelen vaan niin kuin tämän oman elämäni ja elän just niin kuin huvittaa ja teen kaikkia mulle tärkeitä asioita ja jotkut muut hoitaa tämän asian. Onko sulla, Juha, niin kuin tässä aletaan aika loppupuolella, mutta sellaista loppukaneettia sellaiselle ihmiselle tai vinkkiä, että jos tuntuu, että nämä asiat on tärkeitä, mutta jotenkin ei näe ympärillään sitä muutosta, niin kuin kaikki tavallaan elää elämäänsä kuten ennenkin ja tavallaan se ympäristökriisi ei siinä näy ja sitten jotenkin siinä on sellainen ristiriita, niin miten niin kuin, mitään vinkkiä tällaiselle ihmiselle, että mistä aloittaa, mitä kannattaisi tehdä? No siis, tuossa on tavallaan, että jos on ihminen, joka ei oikeasti, joka ei näe mitään ongelmaa siinä, että Belgiassa ja Saksassa kuolee yhtäkkiä 150 ihmistä tulviin. Tai että Espanjassa on alueita, jotka on lähitulevaisuudessa mahdollisesti aavikoitumassa, jossa lämpötilat nousee 50 asteeseen. Ja siellä asuu miljoonia ihmisiä Espanjassa, eli täällä Euroopassa. Ja niin kuin että jos ihmisellä, niin kuin, ja me ollaan nyt vuodessa 2025, nämä on 2020-luvulla tapahtuneita vaikka nämä tulvat, missä kuoli yli 100 ihmistä Belgiassa ja Saksassa, eikä pysty ajattelemaan sitä, että missä me ollaan 20 vuoden päästä, missä me ollaan 30 vuoden päästä tai 80 vuoden päästä, niin en mä tiedä, mitä mä sellaiselle ihmiselle sanon. Se täytyy tajuta. Se täytyy itse tajuta, että tämä on järjettömän iso asia,
ja tämä on ratkaistava, tämä on pakko ratkaista jotenkin. Se ei riitä, että me näperellään tämän asian kanssa 4. tai 5. tärkeimpänä juttuna. Se ei vaan riitä yksinkertaisesti. Se täytyy saada niin kuin mukaan tähän kaikkeen toimintaan, mitä me tehdään. Ja ihmiset, jotka on nuoria ammattilaisia, on niin kuin yrityksissä töissä, on yhteiskunnassa, hallinnossa töissä, on erilaisissa asemissa kansalaisyhteiskunnassa. Nämä ihmiset on se ratkaisu. Näillä ihmisillä on nyt ensimmäistä kertaa tosi paljon tietoa näistä asioista, mahdollisuus luoda uudenlaista yhteiskuntaa. Ja ihmisen täytyy tajuta, että se lähtee minusta. Että mä voin niin kuin ajella töiden jälkeen kotiin ja ajatella, että mä oon ihan tyytyväinen ja shoppailen vähän Temusta asioita ja varaan Taimaahan matkaa ja niin kuin tälleen, mutta niin kuin mä voin myös olla ihminen, joka jättää noita asioita tekemättä jonkun verran, katsoo omia elämäntapojansa ja niin kuin ennen kaikkea vaikuttaa siellä omassa yhteisössään, siinä yrityksessä tai missä onkaan. Ja niin kuin oikeasti yksinkertaisesti vaan sanoa, että oletteko te huomannut, että nämä on tieteellisiä tosiasioita. Tälleen ajattelee, tämä on tieteellinen konsensus maailmassa. Että oletteko te sitä mieltä, että nämä kaikki tutkijat on väärässä? Tuhansia tutkijoita kaikissa maissa, joissa tehdään tutkimusta. Mitä mä sanon sellaiselle ihmiselle? Se niin kuin, ehkä se mun loppukaneetti sellaiselle ihmiselle on, että mä voin olla sun kaveri. Mä niin kuin hyväksyn sut ihmisenä täällä maailmassa. Enkä mä yritä tuputtaa tätä asiaa sulle, jossa niin kuin ihmisen täytyy saada itse tajuta ja oivaltaa, mikä on tärkeää. Mutta kyllä mä ihmettelen sitä. Jos pystyy tässä maailmassa elämään silleen, että sä et ala oikeasti tutkiskella sitä omaa tekemistä ja omaa elämistä, että mitä mä täällä teen ja kuinka mä elän. Ihmettelen sitä. Se on mun mielestä sivistymätöntä. Mä kysyn vielä tähän loppupuolelle. Tuleeko sinulla mieleen joku ihan lyhyt, tiivis, joku ajatus tästä meidän keskustelutuokiosta, mikä nyt on käyty? Jonkun, minkä haluaisin nostaa tämän aiemman jutun lisäksi. Tuleeko joku, minkä ympärillä tässä nyt on pyöritty? Niin joku semmoinen tiivis ajatus. Ihmiset elää elämänsä tämän niin kuin maapallon ekosysteemien sisällä. Sitä ihmiset monet ei tavallaan hyväksy tai ymmärrä. Pellotkin on ekosysteemejä, vaikka niissä on vain 1 tai 2 lajia. Talousmetsätkin on ekosysteemejä. Kaikki, missä on mitään vihreätä, niin se on ekosysteemejä. Itse asiassa kaikki nekin paikat, missä ei ole vihreätä, nekin on ekosysteemejä, koska esimerkiksi ihmisessä on sisällä 1,5 kiloa mikrobeja meissä, ja meissä on enemmän muiden eliöiden DNAta kuin meidän omaa DNAta. Me ollaan koko ajan ekosysteemien sisällä. Ja kaikki nämä ajatukset siitä, että me lähdetään Marsiin ja perustetaan jotain uusia siirtokuntia, ne on niin kuin ihan kivoja ajatuksia, enkä mä niitä sinänsä vastusta, mutta niin kuin me ei pystytä elämään tätä tällä hetkellä. Me ei pystytä elämään tätä elämää missään muualla kuin maapallolla tai kiinteässä yhteydessä tähän planeettaan ja tämän ekosysteemeihin. Ja sen ympärillä mun mielestä tässä ollaan. Ja miten se muutos suhteessa tähän luontoon ja näihin ekosysteemeihin tapahtuu, sehän koskettelee tietenkin lukemattomia asioita, mistä me ei ole tässä vaikka puhuttu, kuten ihmisen tämmöinen luontosuhde ja kaikki tämä henkinen kulttuuri ja kaikki tämä tässä ympärillä, mutta niin kuin tolleen mä sen kiteyttäisin. Joo. Ymmärrän. Hyviä ajatuksia paljon ja ihan mahtava tuokio on ollut ainakin mun mielestä, ja tätä olisi voinut jatkaa vaikka kuinka pitkään. Kiitos paljon. Oli tosiaan super mielenkiintoista jutella sun kanssa. Kiitos. Mahtavaa, että pääsit meidän vieraaksi. Ja toivottavasti myös meidän kuulijat tykkäsitte tästä jaksosta. Palataan ensi kerralla. Mikään ei muutu, jos mikään ei muutu. Muutoskollektiivi podcast.